suoritamme nyt laskutoimituksia. Ja kun haluamme, että Excel tekee jotain meille, aloitamme yhtä kuin merkillä. Ja tässä yhdistän kaksi arvoa. Napsautan ensin B1-solua, sitten plus ja C1-solu. Tulos 60. Seuraavalla rivillä teen samalla tavalla. Tällä kertaa miinus. Ja tulos on tämä. Meidän ei tarvitse tehdä tätä monta kertaa peräkkäin, vaan otamme tästä mallia. Tämän solun alareunassa on pieni 4, ja kun osoitin peittää sen, osoitin muuttuu plussaksi. Ja se tarkoittaa, että voimme kopioida tämän sisällön, ja sisältö muokkautuu rivien mukaan oikein. Katsomme samalla, mitä tapahtuu. Ensimmäisessä solussa meillä on ykkösrivillä B ja C sarake, toisella on kakkosrivi, kolmosrivi ja niin edespäin. Eli tämä kopiointi lisää myöskin rivinumeroita. Jos haluamme yhdistää kaikki arvot tässä sarakkeessa, voisimme tietenkin tehdä tällä tavalla, eli että lisätään yksi kerrallaan, mutta tämä on aika vaivalloista. Parempi on tehdä seuraavasti. Valitsemme solun tämän sarakkeen alapuolella ja valitsemme täältä summan. Ja se ehdottaa tämän alueen ja se näyttää tämän funktion nimen ja meille jää ainoaksi tehtäväksi paina enteriä. Ja teemme saman vielä kerran.